niin fyysiseksi. Sun pitää pystyä pelaamaan pallollisena ilman palloa ihan eri lailla, mitä silloin ennen vanhaa. Treenit oli ennen vanhaa koko sellaisia. Oli Tanneri Mikko ja Kari-Pekka Klinga. Roope, Tanneri Mikko toi pallo ylös ja Pere sanoi, että älä heitä, niin mäkään heitä pois. Se oli tällaista. Nyt sitten on treeneissä ihan eri meininki. Jos sä vähänkin höntsäilet, sun viedään pallot pois. Sun pitää pystyä niinku pelaamaan ihan eri intensiteetillä kuin ennen vanhaa. Ei voi, se on aivan vaikein asia. Mä niinku mietin, mikä? Niin vaikea asia. Mun mielestä niinku heittämisen opettaminen on niinku 100 kertaa vaikeampi asia. Mut nyt meikä reenata screenin käyttäjä. Okei? Säätte valmiina. Sieltä lähtöön. Keskellä kenttää. Sä valitset jommankumman puolen. Harhautus. Toisen. Käytä downscreenin ja nytte. Kurleja tai feidejä. Nyt jos me kurlataan, me opetetaan downscreenin käyttö sitten, jos se on kurli, sä oot just tullut tän yli, hirveän usein, miksi jätkä tulee täältä näin, eiks niin? Nyt, feikkiä sä käytät puolin screeninä, kurli tapahtuu ylevä ja suoraan korin. Tää on nyt 90 asteen käyttö tää näin, tästä näin korin. Somma selvä. Jos sä käytät feidin, sun pitää astua tuolin yli, ponnistaa, astu ulos, pomppuu ja heitto. Sun pitää sanoa kurli tai feidi. Miks näin? Anyone? Miks näin? Reagointia? Kyllä. Reagointia mihin? Siihen puolustajaan. Sä näit sen tilanteen, että se tulee perässä, mitä sä luulet? Kurli, hyvä. Tässä on aina ollut. No. Ei kurlia on painaa sit kodin. Ja aina täällä näin nyt sitten, kun Enso lähtee toiseen, niin syöttö, kun on parannus, kova syöttö. Veijaisiko matalalla, kurleja ja feidejä. Odotatte, että näette hirvetä sumppua siihen. Täällä on taka meidän pallo elossa. Tää lähtee. Stop! Sä huusit näin, feidi.
tehdään kaikkia näitä. Mutta mä yleensä haluan aloittaa koriksella lämmin. Silloin kun on salissa, saliaikana on niin vähän, että jos haluaa aktivoida ja juhlata, niin tulee aikaisemmin. Saliaikana on mennä kaikkea. Niin korkuuta. Askeleita, mutta yritetään kuitenkin. No niin, jatkuu vielä hetki. Screenin yli pitää mennä. Screenin ylittyröhden sä et mennyt. Aika hyvä. Pääsee, tuolla videopostiin. Plus jos pallo on siellä laidassa, niin se pystyy ajaa päätyyn ja se pystyy leikkaa ajaa keskelle. Eiks niin? No niin, pallo on täällä, miten sä pelaat? Tää on siellä. Tänne pallo päin. Täältä takamies valitsee toisen puolen ja käy baseline screeni. Sä odotat screeni, ja nyt tästä näin. Lukuja. Jos screen osuu vähän näin päin keikki ja ylös. Ja screenailla aina eri suuntaan, pum ja jompikumpi tee kuppi. Jos screenattava lähtee alakautta, screenaaja ylös. Ihan basic high low. Tätä me ollaan tehty jo monta vuotta. Ei ne ikinä osaa tätä vetää kuitenkaan loppuun. No niin, valittu kulma ja screen lähtee. Stop, mitä Pyränen teki? Jäi paikalle. Ja niin, että sä teet screenin ja sit sä mietitään, missä on pallo. Onks helpompi syöttää tohon vai tänne? No, just tää. No niin, seuraavat postiin. Yksi mennään tonne, me työjulle eteenpäin. Stop, stop. Kuka muistaa Berkeley? Kuka muistaa Berkeley? Kautta. Se oli sen näköinen korin alla, että jos ei se saanut palloa sinne, jos ei se oikeesti sille syötetty palloa sinne, niin se matsin jälkeen se otti Rivalista kiinni. Se oli tonne se pallo, sit se veti niitä jälmiin jumpukkeen. Joka ei sun pitää näyttää taas jonne siitä, mulle se pallo. Sun pitää näyttää posti. Ja se on käsi ylös. Kontti. No niin, käsiä. Hyvä screeni. Tule ja ylös. Hyvä. Seuraava. Yksi on eteenpäin. Tule! 10 sormen rakeen! Parantumaan! Koine! Hyvä! Aina syöttää eri suuntaan! Niin! Tule! Stop! Ei hyvä! Niin se hyvä!
syöttää. Jos sulla on yksi käsi ylhäällä, sä haluat tulla händoksiin. Somma selvä. Tuut peli paikalle kentälle. Feikillä lähtee. Ja op! Millä kaistalla? Tulee paljon nyt. Meillä on 5 kaistaa meidän pelissä. Ykköskaista, 2, keskikaista 3, 4 ja 5. Me pyritään pallon aina 2 tai 4. Me ei tuoda palloa kesken ylös. Mä kerron myöhemmin miksi. Mut täällä nyt on 2-kaistalla pallo elossa. Huomaa kättä suojaan ja lähtee. Mitä se haluu? Haluu rullata. Ja iskee. Ja rulle. Seuraava tulee. Händäri. Reikki. Ja rulla. Hyvä. Poppi. Ja mikä on heittää. Stop. Tuoda poppi. Se oli pitkä. Stand still. Eikö niin? Screening suunta. Tässä käy näin. Missä poppaa. No niin, mä puolustan sua. Nyt tekee. Iskee. Tumpia kautta. Tuoda sinne poispäin. Eikö niin? Tossa jää 3. Tulee. Kentälle. Oli. Tänään. Hyvä syöttö. Mä kans johtajalla syöttää kuljetusta. Mä haluan, että syöttää kuljetusta sen pallo sinne. Roma pomppaa. Romalla kova heittää. Ja Roma pois. Kentä. Hätäri. Reikki. Iske! Hyvä. Rullaa. Iske. Stop. Oliko hyvä? Slippi. Missä sä slippasit? Juu, sun puolustajahan on tässä näin. Nyt jos sä menet tänne ylös. Ainoa. Tää jatkuu. Mielellään ei päästä huonoja suorituksia läpi. Pallo. Iske! Oikein. Olkapää vasten! Kunti tää hakee laidassa ja sitten yhtäkkiä joku pelaa yli. Se laittaa nyrkin tänne. Se puolustaja ei näe sitä. Sitten se vaan lähtee ja kuppi. Ainakin meikäläisen mieltä ja sydäntä lämmittää, että joku asia on mennyt perille. Hyvä. Okei, sitten otetaan takamiehen paikat. 2 ja 4. Ei 2 siellä. Käydään eka kävele läpi. Miikalla on nyt niitä vaihtoehtoja tehdä mitä se haluaa. Tässä tapauksessa todennäköisesti ajaa setin korille. Okei? Jos Miika lähtee ajaa korille, toisen takamiehen paikatalta hän ajaa korille. Tulee korille ajo. Toisen takamiehen pitää tulla täyttää. Täydellinen. Nyt, jos se Miika ei pääse ajan loppuun asti, tää on liike, mitä tapahtuu. Uudestaan. Tulee ajo korille. Mikäs taaksepäin? Taaksepäin. Vähän omapäin on tehty. Tulee ajo keskelle. Mitä tekee jo? Aivan. Tulee täyttö taas tänne taas. Todennäköisesti tulee käymään näin. Mene sinne. Aja uudestaan. Mulla on nyt jonkun tässä näin. Tulee ajo keskelle. Tulee todennäköisesti tällainen apu. Ja sun on pitänyt jo siirtyä. Stop, huono, missä pitäisi olla volkin takana, juuri näin. Ja vielä omalle sinne paikalle Miika lähtee. Ja todennäköisesti syntyy tilanne tästä. Eli nyt vedetään ajoja korille, ajoja keskustaan. Sama juttu, jos sä ajat keskustaan, oikein jalan tekniikkaa, syötölle on tää. Älä käännä sen puolustaja syliin. Valmista ja lähti. Iske! Hyvä. Saa tulla vähän aina seittää.
sä et sä lähtee poukuttaa korille tänne. Mieluummin et. Tää on semmonen, sulla on iso jätkä tää kolkin takana, joka todennäköisesti ei pääse kunnista ohi. Kaveri tulee, pikku kaveri, joka osaa polku. Tää on kyllä huono, nyt se menee ylämäkeen, eli se pitäisi vähän saada kulma vielä paremmaksi. Se pääsee ja sit rullaa. Jesper, teetkö tätä paljon? Miksei? Tää on just se, mitä sun pitäisi tehdä. Okei, siinä meillä on vauhtikuljetus. Taas luku. Roman on heittänyt 8 kolkkia tänään sisään. Enää ei heitä yhtään. Mitä tekee Aappo? Mitä sä näet nyt? Stop. Aika huono. Aika huono. Just. Melkein. Eli vauhtikuljetus on sellainen, että sä kuljetat täysillä kaveria kohti. Se on signaali silloin, että se menee takaovelle. Suoraan se ei ollut kori keskelle eikä konille, vaan se oli suoraan kohti. Nyt siellä oli kaveri, pelattiin yli. Mä en pysty syöttää sille. Mä en voi sanoa Roma mene takaovelle. Puolustaja tajuu sen kanssa. Ennen me ollaan kirospelaamassa, eiks niin? Mut nyt sä saat sen, siinä on suoraan kohti, pum, takaovelle. Eli meillä on vauhtikuljetus, voimakuljetus. Ajo korille, ajo keskelle. 4 vaihtoehtoa. Nyt nähdään meneekö sekaisin. Ei mene hyvä. Tää lähti. Ei kun ekalla piti näyttää molemmat. Sen mukaan reagoida, peliasento ja mennään. Stop! Mitä Maki teki? Se ajoi suoraan tunneen päin. Mitä sun pitäis tehdä? Korille! Pyritään tekemään korin tuolta tai tuolta. Me ei ajeta syöttää sinne korin tekoon. Hei! Iske! Hyvä! Pääty!
Ja ihan vapaat heittoa. Edelleen Topon miehet ei saa yhtään näitä, kukaan ei pääse miehestä ohi. On vähän vaikea saada näitä, mutta nyt vedetään. Eli Akko paparin alapuolelle, laidassa. Sieltä niin jos sä ajat tänne, niin pake siirtyy. Hyvä, niin sä siirryt. Ja siirryt vähän aina syöttöä, pum, ekstra syöttöä ja heitto. Jos sä ajat keskelle, niin makestiksi sä siirryt vähän ylöspäin, pum, ekstra syöttöä, etäisyys, nyt oot se liian lähellä. Ihan pikkasen vaan tarvii liikkua. Jum ja heitto. Homma selvä. Ja mennään. Ja sit mennään yksi paikka eteenpäin. Lähdetään jo! Tehdään se tuohon, heti syöttö. Hyvä. Ja mennään. Aja. Heti syöttö. Hei, stop tunnin. Ei tää ei ole hyvä. Miten sä tiedät, että siellä on nyt on päättynyt ajo? Jos ei se tee koriin. Mitä sä tiedät, jos sä oot täällä paikalla? Mitä sä tiedät? Mitä? Et sä saa syödä. Just niin. Miksi me mennään sit tänne näin? Eiks niin? Mitä sä todennäköisesti käy nyt, jos tulee päättynyt ajo? Mitä sun puolustaja todennäköisesti tekee? Ketä se menee auttaa? Ei, kenen mun mielestä? Anteeksi, ei, sä oot ihan oikein. Se menee avunapuun. Yksi on mennyt. Miron mies on mennyt auttaa päätyyn. Mun mies on mennyt avunapuun. Niin miksi me menee lähemmäs sitä nyt? Okei, mä ymmärrän, jos ei jaksa heittää kolkeen. Me ei vielä ole näitä sovittuja juttuja. Matti jaksa heittää. Sä kysyt aina, kun saanko heittää kolkiin. Muistat sen? Mitä on yleensä sanottu? Niin just niin. Eiks niin? Odotas, se tulee ajo päätyyn, kun ne siirtyy vähän ja sit lähtee. No niin, jatkuu. Ja. Ajo! Hyvä syötö. Keskustelua. Lähdetään hyvää. Lähdetään ajo. Syötö. Aika jouhevaksi. Okei, pallot vaikka nyt tänne ekaan. Ei anteeksi. Anna Aakko ilman pallo, heitä tänne muutaman pallon. Kaikki melkein paitsi ekaan tuli pallo. No niin, Aakko, tummenne syli. Näin, yksi tänne näin yli. Papari jatkelle, repasti. Hakikaa pallo. Kyllä leikkaa niin, ei mitään, Akko leikkaa niin. Niin poikki. Laatikko yläpuolelle, miksi? Siitä on tilaa molempiin. Sä pystyt pelaamaan molempiin suuntiin. Tää pystyy pelaamaan molempiin suuntiin. Tää on aika tärkeä juttu, mutta nää tietää se ei ole mitään sen ilmaista laatikkoa. Mutta jos se tulee puolustaja, niin pelaa aina laatikko yläpuolella. Nyt jos se pelaa täällä näin syvällä, tää puolustajalla aika helppo rupea painaa kaikkien päätyyn. Jos on ylempänä, on pikkasen vaikea, että täällä on tilaa mennä kummaltakin puolelta. Eli nyt jos me syötetään pallo sisään, blokitaanko se? Me tehdään niin sanottu banaanileikkaus.
Tän takia mä kysyn, mä en halua aina kertoa miksi me tehdään, vaan joutuu itse miettimään jätkä. Miksi me tehdään näin? No Pyrrö, miksi me tehdään näin? No koska sit pääsee niinku ajaa tuolla. Onko sun pallo, pystyt ajaa ilman palloa? Ei. Mitä sä pystyt tekemään? Leikkaa. Nyt sä parhautat, ja se leikkaus on minkälainen? Se on bananimallinen siten, että siinä on tilaa ja pallopussi. Nytte! Tume, minkälainen syöttö pohjasta? Maan kautta. Aina, nyt on Sari Jokela onissaan. Aina, kun pallo on poltissa, drop päässä ja joka ikisen leikkaukseen maan kautta. Tällaisia ei saa antaa. Aina leikkaukseen maan kautta. Ja nyt me mennään aloitus takaisin. Nyt sun pitää näyttää niin kuin Kurt Perry. Polki taakse. Hän nostaa palloa tänne ja pallo peliasennossa. Täällä on joku semmonen juttu tää taas, kun mä en ikinä opettanut sitä, mutta pallo tässä näin, eikö niin? Hyvä. Feikki ja minne posti. Syöttää. Feikki ja vaan noin. Akkori pari, pyri posti. Minne posti. Lukas tuli tänne taakse tänne. Seuraava. Stop! Missä on? Aivan, nyt on kiertää. Ahti posti. Mä menee. Eli pari viro. Posti. Feikki.
just sen, mitä ei saa downscreenissa tehdä. Eli mikä se on? Sä ajot tulee tuolta, sä lähdet kurlaamaan tää. Nyt vaan tää postissa, suoraan tähän. Suoraan ja piini syödä tulee. Maankaali. Eiks niin? Nää on pikkuasioita, mut näistä jos näistä lipsuu, niin sitten pelissäkin tekee ihan miten niitä huvittaa. Eli ei mitään kurla ja poistaa korista, vaan astut saman tien tohon ja heti ylös. Ja menee neuvottamaan. Ja sinne. Pelata. Jos jätkä nyt lähtee ajaa ja se ei taju liikkuu siinä, se ajaa suoraan suhkuun. Siellä on iso murjaali tulee ja blokkaa vaikka mitä. Jos se on fiksu, se näkee sen ajon, siirtyy. Ja nyt kun se ajaa tonne tuon vesuudestaan, viikalla se pelaa siellä laituriin. Eikö se mene tuon korjaa postiin? Tää tulee päättyyn ajo. Näitä me käytiin se läpi. Enso nousee tonne ja Miika on se sulla on leijappi, sulla on iso tohon, tai sitten jos sieltä tulee apua, sulla on heittiä tuolla. Ihan niinku perus liikkumista, reagointia mitä tää kundi tekee. Okei, nyt tehdään silleen, että meillä on takatiesono täällä 4 tuntia pallon kanssa, meillä on laiturijono, 4 tuntia ilman palloa, meillä on postijono, 4 tuntia ilman palloa. Tullaan tänne, polkiatte tänne. Kolme ottaa täällä. Yksi eka kentällä. Asko Appelin ekana ja kunnit ottaa tää muuta. No niin, siellä on tuohon kentällä. Me ollaan tultu nyt palloon ylös täältä näin. Kakkoskaistalla tuolla nelonen. No niin, täältä näin. Laitaa kohti. Syöttö laitaan. Saat pallon, tumppaat pallon sisään. Mitä tapahtuu? Banaanileikkaus. Hyvä. Levitys minne? Melkein nurkkaan, eiks niin? Melkein. Mitä sä teet? Sä tulet täyttöön. Nyt käydään näitä täyttöjä läpi. Ja sisään ja tulee täyttöön. Nyt tähän täyttöön. Jos tulee syöttö tähän täyttöön, mä haluan saada koneelle. Samoin nyt treenat käsissä, mutta just näin. Se on joku näistä vapaana. Onko olla selvä? Vapaaks! Katso sisään, syötä! Vapainen leikkaus, täyttö ja homma pyörii. Valmista! Kurmakseen tereillä! No niin, me tullaan! Syöttö! Katso sisään, syötä! Banaani! Aja! Nouse! Aika hyvä. Alkua höykkää sinne. Jokainen leikkaus pitää päättyä kolmittaa. Katso sisään, ruoki! Banaani! Täyttä! Hyvä! Aja! Hyvä! Banaani! Hyvä! Hyvä! Maa kautta! Ja luomasit itse! Hyvä! Nyt stop! Stop! Mikä mokaa? Just näin. Liikkuriajo. Tuli keskiajo. Pitää nostaa tuohon se liikkuna silloin. Pitää ymmärtää mitä se kuvitteleva puolustaja tekee. Tulee keskiajo. Todennäköisesti se tekee ja avautuu näin. Nyt kun se avautuu näin ja se nousee nyt tuohon ylös. Roppu. Nouse tuonne ylös. No, miten mä kerkeen nyt enää sitä? Ei mitenkään. Sulla on heitto siinä, eiks niin? Eiks niin? Jes, hyvä. No niin, ja mennään. Syötä laitaan. Boom. Syötä laitaan. Katso. Aappo pitää nousta ylemmäs sieltä. Leikkaa. Aja. Hyvä.
Sä oot se, kun se kääntää nyt hanuri korille ja lähtee tulee. Pajang, sä tuut sieltä kovaa, eiks niin? Ja isket korille. Ja sä annat sen taskusta, rullaat ja nousu. Nyt syötetään liftiin, eli tuohon nousuun. Jos on voimakuljetus. Ja mennään. Iske! Ja liftiin! Ja siinä on heitto. Hyvä. Voimakuljetus. Iske! Stop! Huono. Sä nukkuit. Ensinnäkin millä kaistalla te ootte? Te ette oo kolmosella. Kuka on kolmosella? Joo, tai se joka on jos rekana sinne. Nyt lähtee. Noniin. Stop, tonne. Uudestaan. Mikä mukaan? Se ei tiennyt. Mä en tiennyt mitä sä oot tekemässä. Eiks niin? Sä lähdit kuljettaa, mä en tiennyt oliko se ajo korille, oliko se vauhtikuljetus vai voimakuljetus. Mikä on nyt hirveän tärkeetä? Selkeys, se signaalin selkeys. Jos se on vauhtikuljetus, sun pitää nähdä se, että se on rytmipainos. Jos se on voimakuljetus, sen pitää nähdä se, että sä haluut nyt se händäri. Nyt jos sä haluat händäri, Miro, katos nyt tää tilanne. Nyt mä haluan, että sä luet tää tilanteen. Mitä sä tekisit? Mitä sä... Stop! No niin, nyt sä oot tekemässä sitä. Koska mitä tässä tapahtuu? Mitä tässä tapahtuu? Odota, Miro kertoo mulle. Nyt ei olla skeittaamassa. No? Mitä tuo tapahtuu tuolla ylhäällä? Voimakuljetus ja... Mitä sen jälkeen tapahtuu? Mitä voimakuljetuksen jälkeen? Mitä se tarkoitus on? Ei ole... Mikä signaali on voimakuljetus? Hand off ja mikä? Hand off ja rollaus. Nyt jos sä seisot tässä, kenen syli se rollaus? Sun. Tätä mä aion takaa. No niin, nyt se tulee hand off. Mihin sä siirryt? Toi. Ja sit ylös, nyt ylös. Hyvä. Pieni asia on hyvin oksattu. Hyvä kertaa. Ja nouse. Hyvä. Syöttö. Ajo. Hyvä. Kick back. Ei oo ollut pelkkää. Noniin. Noin. Hyvä. Hätäri. Tää jonne ylös. Juttu. Sun mies auttaa sinne. Ei onnistu. Ei onnistu. Ajattää. Kick back. Okei. Mennään. 3 tuntia 5 vuoden aikana. Et se on siinä peräkkäin, niin se saa 2 kiinni. Voitte kuvitella se kouran kun sä kättelit, se meni tosta. Hyllyttömät kädet. No, Heikka oli silloin nuorempi coachi. Ja kaikki oli denial, hirveästi just tätä perässä oli ulkona meininkiä. Ja ihan hyvä, meillä oli nuori jengi ja oli paljon semmosia rakkikoiria, se meni ihan hyvin, mutta Max Wayne, se oli semmonen laid back kaveri, se otti easy, ei tästä mitään. Heikka otti hirveät pultit sille ja sit se sanoi, että coach hei, että defense is all about this. Ja näähän se oli. Meillä oli matsi, siellä joku Jokke Heikkinen yritti tulla korille, niin Mäkkäri veti sen katsomaan. Vetää Amis defenssiin ja ei tulla. Ja se on näin. Onko opetettu tekniikkaa? Ei oo. Taisi muuten alkaa näin. Sitten se teki eka kori 4 minuuttia ennen loppuun. Okei, mut siitä on jäänyt ehkä semmonen, mä annan sitten ne, ketkä osaa opettaa sitä puolustusta enemmän, niin mä en itsekään ollut mikään hirveä puolustaja silloin, kun mä pelasin. Mut silloin kun me pelataan, niin silloin niin letkuilua mä en siedä, sitä mä en halua, että kukaan löysäilee. Kyllä siellä jos joku löysäilee, niin kyllä tietää, kenen vieressä istuu sitten. Et se on yksi, niin mitä mun mielestä on niin tavan opettaminen. Nyt meni vähän puheluksi. Semmonen, että mulla on hirveän huono omatunto. Kun me pelataan jotain jengiä vastaan ja me johdetaan 60 pinnaa. Ja me prässätään.
ne vanhemmat sanoo siellä mulle, että mitä säkin luulet oikein tässä, että ette sitten voi tulla puoleen kenttään. Mutta mä sanon, mulla on huono omatunto. Mut jos me tullaan pelaamaan, meillä on meidän pelitapa ja me pelataan näin. Silloin kun me ollaan kentällä, me ollaan aggressiivisia, me pelataan intensiteetillä. Oli siellä 97 vastassa, oli siellä 0-0 vastassa. Silloin kun tämä on meidän tapa pelaa. Mä tiedän, mulla on vaikea. Ja mä haluaisin sanoa, että sori, olette oikeassa. Mut jos mä annan niille nyt mahiksi, että okei, menkää seisoo puoleen kenttään, ottakaa iisisti. Mitä ne tekee sitten seuraavassa pelissä? Tai sen jälkeen, me pelataan jostain kapin voitosta. No ei tää nyt, me voidaan tulla puoleen kenttään. Nyt on tietää sen, että coach on raivona, jos ei mä puolusta näin. No en mä tiedä, onko pelkääkö sitä mua? Ei, hyvä. Kuka pelkää? Ei, no hyvä. Mut siinä pitää olla semmonen pieni, että kun ollaan siellä, me vedetään tästä takaisin lukipaita päälle, niin se on vaan business silloin. Silloin me ollaan pelaa täysillä, niin kuin meillä on opetettu meidän intensiteetillä. Oli kuka tahansa vastassa. Meillä oli nyt viikonloppuna eka SM-pelit. Mä olin vuotta vanhempia ja pyrin olla siellä isoja hyvin jätkiä. Paha jengi. Me johdettiin 10 pinnaa, joku oli kattookin täältä. Me prässättiin niitä. Tuo oli ihan mitä nää pikkusinkut oikein meinaa. Että me ihan hulluna. Me oltais voitu mennä sumppuun, seisoo paikkaa ja heittäkää kolkkeen, me toivotaan, että ne menee ohi. Mut se oli meidän tapa pelaa. Sittenhän ne tuli ja jyräs meidät, hävittiin 20, mutta kuitenkin. Et mun mielestä tää on hirveän vaikea kanssa. Et mä kyllä niin nostan hattua niille, ketkä tekee sitä omaa juttua ja menee, koska niin se menee eteenpäin se touhu. Edelleen mä voin olla väärässäkin, ja varmasti onkin aika monessakin asiassa, mutta näin mä nyt vaan teen, onko tähän jotain kysyttävää? Ei. Meillä on vähän aikaa vielä, mutta jatketaan. Meillä on vitsi. Mulla olisi vielä tähän liittyviä juttuja. Tehdään siinä, mennään neljään jonoon. Tuolla laitturilla on takamies-jono. Sulla on tää pyhää. Nyt meillä ei oo sisäpelaajaa. Nyt mukin vanhemmatkin kuusi. Nyt ei vie lapsensa muualle varmaan. Näin. Eli yksi kolme sinä laittaa. Käy Miro tuolla takaminen paikalle. Et oo siellä laitassa. Ja ei oo tästä. Tulee tänne näin tulee anteeksi 3 jätkää per jono. Eli siis me pyritään pelaamaan. 4 ulkona, 1 sisällä. Mulla on nyt mä näytän, tässä on niinku 4 ulkona. Vois tehdä, että ketkä ei vuoroja vielä. Meillä on muuten menee sekaisin. Me pyritään tuomaan pallo ylös aina 2. ja 4. Minkä takia? Tuus Pyrhönen, tuu puolustaa. Kuvitellaan, että Miro sä oot vielä ollut sivussa. Eli teillä on nyt 3 hyökkääjää. Tuo 3 vastaan 2 tilanne, missä olet kärjessä, missä on pallo. Niin, sä oot kärjessä. Kenet sä otat? Puolustat sä puolustaa? No niin, ota palloa. Nyt, jos pallo on keskellä, pistä pallo keskellä. Okei, tämmöisiä tilanteita nyt ei hirveästi tule, että puolustus odottaa siellä näin ja tulee 3 vastaan 2. Mut jos se olisi näin, niin periaatteessa mulla on lyhyempi matka mennä tästä. Miten mä selitän? Mulla on lyhyempi, jos sä syötät vaikka tuonne laitaan ja mä menisin ottaa sen näin ja sä putoisit tonne yhtä alas. Kuin että, jos sä tuot pallon toisella puolella, mihin mä todennäköisesti joudun menemään nyt? Mä joudun kunnioitusta tuolla. Ei. Hyvä. Pallo se on tuonut sen kakkoslaistalla. Tää on 1 tunti. Tää on lyhyempi syöttö. Nyt mulla on hirveän paljon vaikeampi valita tästä. Nyt jos mä menen niin kuin normaalisti puolustus menee pallopuolelle, tuolla on niin paljon enemmän tilaa ratkaisua. Nyt jos se syöttää sinne, mä oon jo valmiiksi myöhässä.
Uudestaan. Me pyritään saamaan puolustus toiselle puolelle nopeissa hyökkäyksissä, jotta me saadaan tää Porinen osuus tähän heustelle. Tää on kun ihan vapaa. Nyt jos mä näinkin vähän menetään, stop! Pidä palloa. Jos mä näin menet tänne, toi on lyhyempi syöttö. Eiks niin? Tää on paljon hankalampi tilanne kuin että sä tuot keskellä. Mun mielestä. Okei, nyt me suoritetaan tuonne. Nyt saatte liikkua ihan vapaasti. Meiltä puuttuu postipelaaja. Saatte ajaa päätyyn. Saatte ajaa keskelle. Syötön jälkeen, mitä sä teet? Sä voit leikata. Mitä muut sä voit tehdä? Vitsi! Manikat! Kuka muistaa? Käsi ylös. Ai kaikki ei muista. Aika moni. Hyvä. Meillä on sellainenkin. Sä et sitä saa käyttää. Tuomo saa käyttää sitä. Meillä on tällainen. Okei, nyt tulee. Pyri tuu puolustaa Tuomoa. Tuomo on aika vahva jässikkä. Okei? Tää tuosta lähet tuolta ylhäältä. Anna Tuomolle pallo. Syötä mulle. Nyt meillä on niin sanottu manikat. Eli se on niinku money. Hyvä. Mitä se voi tarkoittaa? Se siikas. Milloin me tehdään se? Silloin kun on mismatch. Hyvä. Silloin kun meillä on niin sanottu mismatch. Ja taas se tulee pelaajalta. Se voi syöttää manikat. Se leikkaa muka läpi, se ottaa aseman, pientä vastaan. Ja nyt kun se syötää sisään, mitä mä teen? Hyvä. Tunnelma voin aina luottaa suun. Mä annan sen mennä töihin tuolla. Nyt mä vois riinaa poispäin. Mut mä en silloin käytä sitä leikkaa. Hyvä kundi. Eli pallo liikkeelle, syötä, leikkaa tai screenaa veks, täyttä, aja päätyy, sun pitää liikkua siten, miten pallo tai pallot on liikkuu. Älä hossu jää tänne. Ja moki tulee, mukin tulee. Valmista ja anna mennä. Omaa, mitä täyttää, hyvä. Leikka läpi. Kickbackiin. Täyttö. Screenaa veks, tekori. Kuka tietää, mikä tässä on, voi olla aika huono juttu? Mä kysyn niin kuin mun pelaajilta. Mitä Topon miehilläkin tapahtuu? Peli pyörii tää kaarella aika kivasti. Tulee kivan näköisiä häntäreitä ja syöttöjä. Mut mikä puuttuu? Korille meno! Ja siinä pitää pyrkiä. Varsinkin milloin? Hyvä! Puolenvaihdon jälkeen. Aina joku muistaa edes jotain. Hyvä! Puolenvaihdon jälkeen pyri sinne korille. Riippää pallo liikkeelle ja pelaa. Jausmina! Hyvä! Täytä! Nousee. Joo. Pelataan. Stop. Missä? Me pelataan! Mikä on no man's land? Pyri näyttää. Saaks pysyä leikkauksesta pysähtyä siihen? Ei saa. Se sääntö on taas, kun sä leikkaat läpi. Jos et sä ota manikattia, se leikkaus jatkuu kolkin taakse. Mä tiedän, 99-sarjassa, jos sä leikkaat kolkin taakse, puolustaja jää seisoo tähän. Et se voi tuntua hölmöltä. Mut 2 vuoden päästä, kun te jaksatte heittää tuolta ja se puolustus jää tähän, niin sit se on murha. Mut nyt kun sä jatkat sen kolkin taakse, 2 vuoden päästä jatka tulee tänne mukana, tilaa ajaa korille. Tääkin se pitää nyt oppia, että se leikkaukset ei pääty niin sanotulle no man's landille tähän näin. Tässä saat laiturin tiellä, tässä saat sisäpelaajan tiellä vaan kolkin taakse. Nyt vauhtia. Katsotaan ihan rauhassa. Noniin. Hyvä. Nouse. Hyvä. Skriille. Hyvä. Tää voi jaksiinata. Hyvä. Stop! Mitä teki Marke Zukkeli? Anna pallo pyrylle. Sitten me reenattiin eka drilli. Mikä on eka drilli? Just niin. Downscreeni, miten sä käytät downscreeni? No niin, downscreeni. Hyvä, korille. Niinpä sä et ehkä silloin mene korille, jos Make menee korille. Todennäköisesti teet. Mitä se todennäköisesti teet?
Todennäköisesti. Katsotko mua näin koko ajan? Samalla nyt kun sä jäät kattoo, nyt kun sä luulet, että mä leikkaan tästä pois, sä rupeat kattoo palloa. Ja oleta, että mä menen tonne. Nyt tästä näet, zoom! Sä voit palaa tähän takaisin. Sä näet pian. Siinä takia mä haluan, että te leikkaatte ripulla sisään. Te käännytte, te näette koko kentän. Sä näet, mitä sun puolustaja reagoi. Sä voit palata, tai sitten sä jatkaa tänne polkin taakse. Tulee päätymään, täällä on. Tulee keskustaille. Mä nousin ylös. Ekstra syöttö, eiks niin? Riipulla on sen ajan, milloin saa pitää katsoa pallon leikkaamassa. No niin. Ja vaihtakaa vähän jätkiä sen erittäin hiljaa kanssa juoksia. Katso palloa. Leikkaa läpi. Nousi ylös, vaan pitää täyttää. Nyt on postimies. Banaani. Oi, hyvä. No niin, seuraava. Stop, anteeksi. Jesper teki just täydellisen jutun. Mikä se oli? Leikkaus kääntyy kolkin taakse tai posti, videoposti. Hyvä Jesper. No niin, mennään. Let's go. Sitten pelataan rooli. Katso kauan. Nyt on postista. Parani! Täyttöön! Niin on tehty liian kauan. Joo, nyt ei verta Olliin. No niin, seuraava. Posti! No joo, käy! Tee jäyskin, mahtavaa! Te korima! Eiks niin? No niin, pojat käskää vähän. No nyt, taas mennään. Katso palloa, Roman! Pallo on hyvä. Levittää. No nyt menee vähän sekin. Maltti pojat, älä osu. No niin. Sisään. Katso, stop! Me saadaan pallo käännös ja nupin päähän. Mitä me tehdään? Me katsotaan korille. Se on, ajattele nyt, tästä on Kimmo Muurisen kanssa, on ihan raivona. Ihan raivona! Kuka tuntee Kimmon? Ei mikään maailman niinku helppoin semmonen, niinku Mr. Happy Guy. Sit tosi mukava, mut sit kun napsahtaa, sit napsahtaa. Se tekee hulluna duunia, kun on iso vastaan. Haustaa ja taistelee. Tulee, se on ihan vapaana, niin mä tästä vaan, tjap! Sit se. No niin, tää on äänen, mutta kaikki vaikka on tajumia se saa. Sä saat sen, sun pitää saman tien katsoa korin. Sä saat sun peliasennossa, sä voit tästä pitää tajaa, syöttää, heittää. Nyt jos saat tähän näin, sä et voi tästä ja voi syöttää. Ja vielä tämmönen. Periaatteessa me halutaan puolen vaihtoehto, se on ihan totta, mutta se puolen vaihtoehto pitää tulla siten, että me nähdään korin leikkaa. Sitten me käännytään. Sitten mä voin leikata. Mä voin screenata veksi. Ja nyt jos mä screenaan veksi, miten sä tuut sieltä screenistä? Ja voi just korille. Hyvä. Ja jatkuu. Katso. Käydä missä screen. Hyvä. Haluatko sä Korea? Haluatko? Kuka siellä screenaa sua? Mä oon Maahan 99 poika. No niin, käytä! Korille! Nääkin tulee ihan niinku luonnostaan, kun... No niin, pala taakse. Tulee Haakko! Katso Korea. Hyvä. Stop! Haakko! Pallo sinne. Mitä Jesper tekee sitä, Jesper tekee sitä, mitä se tekee parhaiten. Ei oikeesti. Ihan saa just näin. Ja mitä se anna palloa Aapolle? Mitä se on tekemässä nyt sulle? Eli mitä se on tekemässä sulle? Palvelu. Mahtavaa. Se Korea. No voimakuljetus, okei. Banaani.
Pysytään selkeä. Jokaiselle taudilla. Tohon, tonne. Nyt se on ihan mikä valinta tahansa. Katsotaan, pystytäänkö reagoimaan siihen. No niin. Vauhti tulee. Ja mikä vokaa? Viro, jono ja katsomaan, opiskelemaan. Viro, te valinta. Te valinta sun vauhti. Stop. Oliko selkeä? Ei ollut. Eikä äsken mun palaute Mirolle mennyt perille. Sun pitää olla selkeä, jos se on voimat tulee, kun sulla on teesko. Ahteeri osoittaa suoraan korille. Eiks niin? Jos on vauhti tulee, kun se tulet suoraan sitä kohti ja vahvalta. Siinä oli äsken. Ei minäkään, eikä se kukaan. Sä pokasit, jotta jos mä nähdään tohon. Kippääkää heikkoa. I'm just getting warmed up. I'm just getting warmed up. I'm not finished. Mulla on vielä pari sanaa. Jos mä rakastan mun perhettä niin yhtä paljon, no ehkä vähän enemmän perhettä. Mä rakastan juniorivalmennusta. Mun mielestä on aivan upeeta niin vetää näitä junnuja. On ne minkä ikäisiä tahansa, tai tyttöjä tai poikia. Ja sen mä nyt haluan sanoa, että juniorivalmentajan vastuu. Mä luulen, että se on paljon suurempi kuin te ehkä olette sisäistänyt. Mulla on pari tarinaa. Mä koin herätyksen mun Topo 84 poikien kanssa aikanaan. Ne oli C-poikia, ne oli samaikäisiä kuin nää. Ja mä näin yhden kundin röökillä. Ja mä sanoin maan kautta. Toi jätkää jo meidän ihmisenä. Ulos. Mun jengi se tollasia katsellut. Sitten yksi faija tuli sanoa mulle, Tomppa, nyt mietis vähän, miten sä voisit jeesaa kaveriin. Kun et sä heität sen pois. Sä heität sen niinku jollekin toiselle. Et eihän 13-vuotiaan pitäisi tätä röpyä, että sä voisit jeesaa sitä. Voi helvetti, tietenkin. Mä olin nuori kloppi silloin ja ajattelin, että mähän tiedän kaikesta kaiken ja näin. Mut silloin sitten kun mä tämän herätyksen koin, niin mulla jotenkin muuttui se, että siis juniorivalmentajan vastuuhan on aivan mieletön. On paljon yksinhuoltaja perheitä, faijaa ei aina näy, joskus mutsiakaan ei näy. Niin tämmönen pieni kloppi tai tyttö, miten tärkeänä se voi pitää sua coachiin. Siis jos et sä niinku tiedosta sitä, mitä pikkupojan päässä saattaa liikkua, niin se on semmoinen, mitä pitää niinku funtsata. Että tuossa kun vetää drillejä ja näin ja joku voi olla vähän siipimaassa ja tälleen, jos sä niinku ohitat sen vaan, niin sit sä teet karhunpalvelusta. Tää kasvattaa mun mielestä niinku sitä poikaa, sua ittees, se vahvistaa sitä sidettä siihen kaveriin, koska mulla on niitä aivan mielettömiä muistoja nyt, kun nämä 84 pojat, jotka on nyt 28, ja niitä sitten näkee tuolla välillä. Ja muistat silloin, kun oltiin Delfiinissä ja Hessulle kävi jotain. Ja siinä on aivan niin mielettömiä juttuja. Muistat, kun tehtiin sitä, oltiin siellä ja täällä. Kasvaa semmoinen niin kaveriside ja laittaa joku viesti siellä, hei, että oltiin just Kreikassa pelattu ja mä tunnasin 18 ja kiitos siitä, että no on niin tärkeitä juttuja, on mahtavia juttuja. Ja hirveän usein, musta teiltäkin on kysytty, vanhemmat tuli joskus sanomaan, että hei, että kun mä en saa meidän Erkkiä lukenut läksyä, että voisit sanoa sille jotain.
niin sekin on niinku, ja sitten kun sä sanot silleen, se tarttuu, niin sekin jo kertoo, että miten paljon sä pystyt vaikuttamaan näiden lasten niinku siihen tulevaisuuteen, miten ne on aikuisina. Sillä on ihan mielettömän iso merkitys. Ja mun mielestä me ei niinku saada unohtaa sitä, että se on, vaikka tästä kun yrittää palloa laittaa pussiin ja näin, niin se on ehkä kuitenkin se tärkeä juttu sitten tässä. Meillä oli joku valmentajakoulutus. Liitto muuten järjestää nuo hyviä koulutuksia. Porissa on mennyt hirveästi silläkin saralla eteenpäin tässä maassa. Oli semmoinen tehtävä, että seuraa valmentajaharjoitusta ja merkkaa kuinka monta kertaa se sanoo hyvä. Hyvä Ville, hyvä Lissu. Hyvin tehty. Sitten kun rupesi kattoo niitä, joku piti sun ja sä pidit toisessa. Sä kehuit vaan 2 kertaa. Hei, jätkä sanoi 87 kertaa hyvä tai tsemppi. Sitten niin huomasi, että Jessus soikoo, miten paljon semmoinen positiivinen kannustaminen ennen. Se on ihan mieletön juttu. Ja mua harmittaa, kun mua välillä ketuttaa. Mä oon just miesten peleissä tullaan hävittyä joku hölmöä joku juttu ja tuu sitten näiden poikien luo ja sit paska fiilis jatkuu ja näin ja näin. Mut sitten kun siellä joku nappi silmään kiinni, että mitä tänään tehdään ja näin, niin sit juttu, että hei, hymy huuleen, unohdan ne huolet. Tää on se tärkeä juttu kuitenkin, nämä pienet ja se on se ehkä mun loppukaneetti just, että te ymmärrätte sen ja sisäistätte, että teidän vastuu on suurempi näiden lasten kasvatuksessa kuin vaan se miten niinku koreja tehdään. Siinä meikäläisen sanoma ja tuossa on